sitä tilaa, johon länsimainen kulttuuri on ihmisen saattanut, kuvataan molemmalla tavalla. Elämme 11 hetkeä, kuilun partaalla, sukupuuton kynnyksellä, kello on sekuntia vailla 24. Ilmaukset ovat toinen toistaan kaunopuheisimpia ja pitävät valitettavasti toinen toistaan paremmin paikkaansa. Useimmat ihmiset eivät ota kantaa, joko elävät erillestään kuten ennenkin, tai kiskovat varmuuden vuoksi aineellista hyvää entistä villimmin, niin kauan kuin sitä on vielä irti saatavissa. Ajattelevasta vähemmistöstäkin osa luovuttaa, antaa mennä, mitään ei ole enää tehtävissä. Se on johdonmukainen tilannearvio, ja luultavasti.